Terve, se on Jussi Kalla täällä taas. Tää on tosi jeppistä. Te kuulette, mä oon vitun kipeä, mutta mä lupasin upata 3 videota, joten me lupataan 3 videota, ehkä jopa 4. Tänään me kopioidaan englanninkielisiä YouTubettajia, koska se on, mistä SuomiTube koostuu. Sä vaan otat idean, joka menestyy englanninkielisessä YouTubessa, ja sä tuot sen Suomeen. Ja sillä tavalla menestytään SuomiTubessa. Joten tänään me katsotaan, kuka mun tilaajista on tilatuin? Tiedättekö te niin kuin kanavat, jotka on tilannut mut, niin kenellä niistä on eniten tilaajia? Siellä ei näy kaikki. Siellä näkyy vaan ne, joilla on tilaukset julkisena. Ja on aika normaalia pitää tilaukset ei-julkisena. Joo, siinä näkyy kaikki, joilla on tilaukset julkisena. Kuka niistä on tilatuin? Mitä veikkaatte? Heittäkää arvaus alas. Ne näkee, kun menee youtube.com kautta subscriber. Onko subscribers vai subscriber? Tietokoneet on vaikeita, uskokaa pois. Meillä on 78 300 tilaajaa itseasiassa. Ei kun niin se pyöristää, niin mä luulen, että ollaan tasan, mä luulen, että se on siisti. Meidän uusin tilaaja on Elubo, Pokemon 10, Apereal, Growtopia, Snateri 83, Janita Clarkson, Mr. Kinkku ja Seb Ab. That's very good. Mutta täältä pääsee tänne suosituimpiin. Ja me ruvetaan käymään niitä nyt läpi. Täällä on meidän vanha ystävä Light numero ykkösenä. Ei saa... Täältä poistettiin. Kun tän nimi oli Lightning McQueen. Alun perin tää tekee tosiaan autot-videoita. Ja tällä oli toi Verified tagi. Niin se kai poistettiin sen takia, että mä oletan, että Disney tykkää, että YouTubessa on Lightning McQueen, jolla on Verified tagi. Näyttää niin kuin Disney viralliselta kanavalta. Mä en tiedä, mutta joo, tällä on 276 000 tilaajaa. Se on mun kanavan tilatuin tilaaja. Ja tää uppaa autot videoita. Hurhursa, onks hurhurilla enemmän tilaaja? Ei oo. Muuten hurhur olisi varmaan sit seuraavana täällä listalla. Mutta tosiaan, seuraava ihminen täällä meidän listalla. Toiseksi tilatuin kanava, joka on tilannut mun kanavan, on meidän kaikkien rakastama ystävämme Tikstuu, jonka kaikki varmaan tietää. YouTuben kovin 13v. Tikstuu hittaa meitä videoilla, kuten me rakennettiin possu ponteva. Miten me tehdään sille nenäreijät? Tässä on niinku... Ne pitäis tulla keskelle tähän. Niin. Siihen laitat tieks item framein ja sit siihen laitat jonkun tyli Ender Pearl varmaan toimis nenänä tai mustaa villaa kummallekin puolelle, koska niin me tehtiin Olavin kanssa meidän servolla. Kuka on numero 3 listalla? Meidän kanavan kolmanneksi tilatuin tilaaja, rakas ystävämme Roponen. Löytäisinköhän mä sen video, missä mä oon? What up, jengi? Mitä teille kuuluu? Toivottavasti teille kuuluu eri... Oliks tää se video, mikä me kuvattiin niinku joku 20 kertaa? Ai se tanssi vai se ase vai? Joo, tää makso. Pelaaks Roponen Mario Karttia? 1v1. 1v1 Roponen. Ootko sä edes hyvä? Onko Roponen edes hyvä? Jotkut ehdottaa, että me raidattais Jusun, Jusun striimaa silleen, kun se nukkuu tyyliin tällä hetkellä. Klikkasiks meistä random kohtaa, missä Luuki puhuu musta paskaa? Mitä vittua? Luuki! Mä tuun sun taloon. Mä se striimi päälle. On se kiva mennä raidaan sitä, kun toinen edes tiedä, että se on raidattu, kun se, että toinen vaan nukkuu siellä. Äidä nukkuu. Oliks tää se mun kaappistriimin aikaa? Se oli muutenkin. Siinä vaiheessa, kun tätä hurhur-striimasta, mä kävin hurhuri-striimissä, niin jotkut sanoivat, että joo, just sun striimaa, se nukkuu siellä. Mä olin sille hetkinen, mitä siellä on joku 150 katsojaa suunnilleen kattaa, kun yksi nukkuu. No mut hei, Upilla ja tyylin Tampereen Terolla, kun ne nukkuu, niin siellä voi olla joku 2000 ihmistä katsomassa, et eikä siinä. Kolmanneksi tilatuin tilaaja. Bird lovers, subscribe please. Miten nää uppaa? Tämä on vain 30 sekunnin klippi linnuista. Käytän suositun uppaus. Ah, no totta kai. Mitä tää tarkoittaa? Joo. Toi varmaan. Top 10 Goldfinch bits are necessary to motivate Twitter with the download link. Oliko siinä suomeksi joku järkevämpi? 10 parasta kultakobriittia tarvitaan Twitterin motivoimiseksi latauslinkillä. Mhm. Sit se on just niin. Sit se on just niin. Meidän neljänneksi tilatuin tilaaja. Vanakunnon keyboard... keyboard komedian 2001. Mä en oo kuullut tästä jätkästä hyvin pitkään aikaan.
mitä se tekee nykyään. Täällä on vähän My Little Ponyja. Epicness of Keyboard Comedian 2001. Mitä vittua? You know what all this means? I have my room, this biggest, and I got a new monitor. Yep, so, you know what, how much hertz it has? I have 144 hertz. Mullakin, kato. No, onko se täällä? Näyttö yksi. Ei, tää näyttää jotain nyt ihan muuta näyttöä. No, onko se kolmonen ykkönen? Siinä olisi järkeä, koska tää on Windows. On, kato. Meidän kuudenneksi tilatuin tilaaja on vanha kunnon Raksu Place, jota... No Raksustakaan ei kuulu kyllä hetkeen. Joo. Miten teillä on mennyt Nounut November? Koska silloin kun mä uppaan tätä videota, niin Nounut November alkaa 12 tunnin päästä. Et onko se jo alkanut? Joko te hävisitte? Seitsemänneksi tilatuin mun tilaaja on vanha kunnon Armaa Isille, joka on todennäköisesti tällä kanavalla aina videota. Mistä ei ole mitään. Seuraavaksi tilatuin tilaaja meillä on Robbe, jota mä en oo kai ikinä nähnyt. Ihan kun mä olisin nähnyt tän naaman jossakin. Missä kohtaa? Oi, siinä on skouppi! Noniin, skouppi servattu. Tässä oikein kyllä, onko? On. Missä mä olen nähnyt tämän miehen? 4-vuotias. Ai, tää oli tää, joka teki sen Skidin kanssa videoita. Tää oli tää. Sitä seuraava, jonka numero mä en enää muista, ehkä 8, on vanha kunnon Luugi, jonka kanssa meidän pitäisi vieläkin ottaa se Mario Kart 8 Deluxe 1v1 uusi, koska edellinen päättyi tasapeliin, vaikka mä voitin sen. Niin ne vaan toimii. Meidän pitäisi vieläkin kuvata se Luugi. Missä olet Luugi? Mitä sä teet Luugi? Tää on muuten hyvä freeze frame. Täytyy sanoa. Mä tiedän mikä on muu taustakuva. Siinä se on. Mikä hemmeti täällä paino niin paljon? Lähettikö PlayStation sulle vittu kurpitsan? Siinä oli taas hyvä. Vittu Luugi on kyllä freeze frame master. Täältä tulee vaan täyttä kultaa. Kattokaa nyt tätä. Niin, Mitä vittua? Suomi lähetti mulle oikean kurpitsan. Sitten mun seuraavaksi tilatuin tilaaja, jonka numeroa mä en muista, on ihan just Imus, millä on 50k. Hei, hurhur. Hei, ihan just Imus. Hän olisi tilannut näiden kanavaa. Ne varmaan suuttuu. Seuraavaksi tilatuin tilaaja on rakas ystäväni V-part, josta... No itse asiassa mä puhuin sille viimeksi eilen, niin en mä voi sanoa, että mä oon puhunut sille hetkeen. Hän on ihana mies. Hän on ikimupo Jonne. Ja... Joo, siinä oli kaikki hyvät jutut V-partista. Se on ikimopo Jonne ja se on tilannut mun kanava. Seuraavaksi, okei, mä lopetan tuon sanomisen. Mutta seuraava kanava tällä listalla on JMJ Team. Kaikki varmaan vituttaa, kun mä oon sanonut ton saman jutun ja yrittänyt esittää piirteitä täällä. Vai ihan mun kurkkuun sattuu ihan vittu. Näin. Ja niin. En tiedä, kuka tää on. Taikuri. Simsalapim ja kuole. Se on hyvä video. Seuraava kanava on kanssa semmosia hyviä tyyppejä, jotka on silleen niin kuin läheisessä ympyrässä minun kanssani. Eli kokemusten summa. Terveisiä Koksulle. Eikä mulla tässä ihmeellisempää sanottava, mutta kokemusten summa on mukava poika. Hän on hyvin mukava. Seuraava kanava listalla on Jenna Kuu. Se on hyvä nimi. Tää on hyvin sininen. Hyvin sininen. Mitä Jenna Guu tekee? Moi ja tervetuloa uuden videon pariin! Mitä nää... Tää on aika eeppistä. Ja mulla on tämmönen... Täällä Jormalla on tämmönen Billie Eilish. Tämmönen... Pipo. Mulla... Miehiä. Ilmiselviä miehiä. Kaikille lapsille. Älkää ostako tämmösiä kypäriä.
koska se ei suojaa sun leukaa, jos sä kaadut. Joo, makkaraa. Meidän ainoa opinto tällä kanavalla oli, että älkää vittu. Ostaaks ne jotain makkaraa? Ostaaks nää miesjuttuja? Eli en mä tiedä, oliks tää nyt stereotyyppiset miesostokset, mutta nämä makkaraa ja pepsiä. Seuraava kanava listalla on Maano, jonka mä oon nähnyt pitkään mun tilaajalistalla, mut mulla ei mitään hajua, mitä se tekee. Nämä Clash Royale, CS ja Minecraftia. Voitko nyt HSL painoa? Tiesittekö, että minulla ja Jopilla on samana päivänä syntymäpäivä? Ja tässä vaiheessa mä skippasin vahingossa pari, että hups lol, mut ne näkyy tässä. Sitten täällä on tietysti Santtu. Ja sitten täällä on Mafia Pineapple, joka on ollut täälläkin. Mikä on tosi hyvä IRL-kaveri, joka on ollut silleen niinku fyysisesti mun talossa. Ja me ollaan tehty asioita. Oi, täällä on XXX. Täällä on Despacito 2. Sitten tietysti täällä on rakas ystävämme P-Sakari, joka on hyvin rakas ystävä, joka teki, kaikki tietää P-Sakari, aivan varmasti kultaiset ES-t. Ujuku, seuraava kanava on Tomska, Alfa, vitun Alfa. Tää oli se, mikä teki, no kyllä te tiedätte Tomska. Siinä oli mun tilatuimmat tilaajat. Jos me saadaan 5000 likeä, mikä on aika paljon, niin mä teen ehkä semmosen videon, missä mä näytän, mistä YouTube-videosta mä oon tienannut eniten rahaa. Joten